Mitä järkeä on ikärajoissa? Onko K18 pelien pelaaminen laitonta? Pelaaminen on hauska ja mukava harrastus. Se on joskus opettavaista, sosiaalista kanssakäymistä ainakin ja erityisesti hauskaa. Pelejä on kuitenkin olemassa satoja tuhansia ja pelkästään pelin nimestä on hirveän vaikea tietää, mitä se peli itse asiassa sisältää. Sen takia on olemassa ikärajoja ja sisältömerkintöjä, jotta kuluttaja voisi paremmin arvioida, että onko se peli nyt sopiva just sille porukalle, jolla se ollaan ostamassa. Ikäraja ei kerro sen pelin vaikeudesta varsinaisesti mitään, vaan sen soveltuvuudesta. Moni K3-peli saattaa olla hyvinkin vaikea, vaikkapa alkuperäinen Super Mario Bros. Ja moni K18-peli voi olla hyvinkin helppo. Mutta K3 ei saa sisältää mitään ääntä tai kuvia, jotka voisivat olla pelottavia nuoremmille lapsille. Ainoastaan hyvin lievä, koominen tai lapsellinen väkivallan muoto on hyväksytty. Pelit ei saa sisältää sopimatonta kielenkäyttöä. Sen sijaan K18-merkinnän saa peli, kun väkivallan taso saavuttaa vaiheen, jossa peli sisältää raakaa väkivaltaa, moraalitonta tappamista tai väkivaltaa puolustuskyvyttömiä uhreja kohtaan. Pelit, joissa on laittomien huumeiden käyttöä ja niiden ihannointia ja avoimia seksuaalisia kohtauksia kuuluvat tämän K18-ikäluokituksen sisään. Kuten myös pelit, jotka sisältää esimerkiksi avointa rasismia tai syrjintää. Muut luokitukset sitten asettuu johonkin näiden K3 ja K18 ikärajan välille. Näiden ikärajaluokitusten yhteydessä on myös sisältömerkinnät, jotka kertoo siitä, miksi tämä ikäraja on annettu. Niitä on yhteensä 7, jos me muistan ne, niin ne on väkivalta, sopimaton kieli, kauhu, seksi, huumeet, syrjintä ja uhkapelit. Ne näkyy myös tässä mun ympärillä. Ja näistä tosiaan paljon paremmin saa selville sen, mitä peli itse asiassa sisältää. Suomessa ikärajat on kirjattu kuvaohjelmalakiin. Ja tää K18 on sitova ikäraja, eli K18-pelejä ei saa pelata tai niitä ei saa ostaa alle 18-vuotias. Näiden muiden ikärajojen kohdalla voidaan käyttää sellaista 3 vuoden joustoa, jos vieressä on huoltaja, joka tuntee sen oman lapsensa ja tietää, että sen tyyppisiä pelejä voi pelata. Nämä ikärajat perustuu tieteelliseen tutkimukseen, ne on aika tarkkoja, joten kannattaa ehkä miettiä, että kannattaako niitä yli-ikäisille tarkoitettuja pelejä pelata. Voin sanoa, että itsekin ärsyttisin kuin nuorempana, kun niitä K18-pelejä ei saanut ostettua, mutta voin sanoa, että kyllä näin yli 18-vuotiaanakin on ihan hyvin aikaa niitä pelejä pelailla.